Te yrititte soittaakin mulle. Te olitte niin huolissaan. Mä ajattelin, että sulla on tapahtunut jotain. Joo, ei. Hyvin kuuluu. Pyytäisin Arto Luukkasta vielä ottamaan kameran pois. Teillä näkyy nyt siellä tuollainen Miami Beach-tyyppinen tausta. No niin, kello on 17. Tervetuloa kaupunginvaltuuston kyselytunnille ja valtuustoinfoon. Aloitamme kyselytunnilla, jota seuraa kello 17.20 alkava valtuustoinfo Järvenpään liikkumisohjelmasta. Sekä kyselytunnille että tähän valtuustoinfoon osallistutaan tästä samasta Teams-kokouksesta. Mutta kuitenkin muistutan vielä, että kaupunginvaltuuston kokousta varten vaihdamme toiseen Teams-kokoukseen, johon teille on linkki toimitettu kokouskutsun yhteydessä. Todettakoon vielä muistutuksena, ennen kuin menemme tähän kyselytuntikysymyksiin, mitä hallintosääntömme sanookaan kyselytunneista. Eli luen tuolta pykälästä 73 vielä muistin virkistämiseksi muutaman kohdan. Kysymys, joka ei saa sisältää perustelua tai kriittistä lausuntoa, on lyhyenä ja kirjallisesti toimitettava kaupungin kirjaamoon viimeistään 10 päivää ennen valtuuston kokousta. Valtuustolle ilmoitetaan kyselytunnista kokouskutsun yhteydessä. Kysymykset otetaan vastattaviksi ensisijaisesti niiden saapumisjärjestyksessä. Valtuuston puheenjohtaja voi kuitenkin päättää kysymysten muusta käsittelyjärjestyksestä. Ellei kaikkia kysymyksiä ehditä käsitellä kyselytunnilla, ne siirretään seuraavalle kyselytunnille. Yhden valtuutetun kysymyksiä voidaan käsitellä korkeintaan 2 kappaletta kyselytuntia kohden. Kaupunginhallituksen puheenjohtajan tai kaupunginjohtajan on vastattava kysymykseen suullisesti kyselytunnilla tai ilmoitettava syy vastaamatta jättämiseen. Vastauksen on oltava lyhyt. Kysymyksen esittäjällä on vastauksen johdosta oikeus välittömästi esittää enintään 2 asiaan liittyvää, enintään 1 minuutin pituista lisäkysymystä. Vastauksen antajan on heti vastattava kysymyksiin. Kysymysten johdosta ei käydä keskustelua eikä asiasta tehdä päätöstä. Näin siis määrätään meidän hallintosäännössämme kyselytunnista. Kaupungin kirjaamoon on määräaikaan mennessä saapunut 2 valtuutettu Markkasen kysymystä, jotka otetaan vastattavaksi tälle kyselytunnille, ja kysymykset on toimitettu myös valtuutetuille tiedoksi valtuuston kokouskutsun yhteydessä. Seuraavaksi myönnän valtuutettu Markkaselle puheenvuoron ensimmäisen kirjallisen kysymyksen esittämiseksi. Valtuutettu Markkanen. Joo, tervehdys. Mä
pyytäisin puheenjohtajaa lukemaan sen kysymyksen, minkä mä olen sinne kirjaamoon lähettänyt. Nyt totean vain valtuutettu Markkaselle, että se kysymys on teidän esitettävä tässä kyselytunnilla, koska tämä on valtuuston kyselytunti, ei valtuuston puheenjohtajan kyselytunti. Joo, no niin, no kyllä mä sen ymmärrän. Eli mä kysyn kaupunginjohtaja Naukkariselta, kuinka hän tulkitsee Järvenpään hallintosäännön 117 pykälän 3 momenttia, joka kuuluu sanatarkasti seuraavasti. Toimielin voi erityisestä syystä päättää ottaa käsiteltäväkseen sellaisenkin asian, jota ei ole mainittu kokouskutsussa, mikäli vähintään puolet jäsenistä kannattaa asian käsiteltäväksi ottamista. Ja kaupunginjohtaja vastaa esitettyyn kysymykseen. Kiitos kysymyksestä. Kyseinen kohta on ensisijaisesti tarkoitettu sellaiseen tilanteeseen, jossa tulee välttämättömäksi käsitellä jokin valmisteltu asia hallintosäännössä mainitun listan lähettämisajankohdan jälkeen. Tällöin tosiaan toimielimen enemmistö voi ottaa asian käsittelyyn. Toimielin voi toki päättää mistä asiasta tahansa, mitä tahansa, mutta jotta tällainen päätös voidaan panna toimeen, sen täytyy olla hallintolain mukaisten selvittämis-, kuulemis- ja tiedottamisvelvollisuuksien mukaisesti valmisteltu. Ja lisäksi toimielimellä täytyy olla toimivalta kyseiseen asiaan. Toimielin voi siis päättää esimerkiksi ottaa lukioon vain vasenkätisiä oppilaita tai kaavoittaa naapurikunnan alueelle, mutta päätös ei olisi laillinen, joten kaupungin ylimpänä viranhaltijana minulla olisi velvollisuus käyttää otto-oikeutta ja esittää kaupunginhallitukselle päätöksen kumoamista. Otetaan vielä toinen esimerkki. Oletetaan tällainen tilanne, että sosiaalisessa mediassa käytäisiin keskustelua siitä, ajetaanko kaupungin nurmikot punaisilla vai keltaisilla ruohonleikkureilla. Toimielin on sitä mieltä, että kaupungin nurmikot täytyy ajaa keltaisilla ruohonleikkureilla. Toimivalta asiassa on kuitenkin viranhaltijalla, koska ruohonleikkureiden väri ei ole asia, jonka on katsottu olevan niin tärkeä, että vaikkapa lautakunnan tulisi asiasta päättää. Jos asia olisi sitten vaikka sosiaalisessa mediassa aiheutuvan kohun myötä aiheuttanut harmitusta päättäjissä ja viranhaltija olisi siitä huolimatta mennyt tekemään päätöksen punaisesta ruohonleikkureista, niin lautakunta voisi tässä tilanteessa käyttää otto-oikeutta ja päättää ostaa keltaiset ruohonleikkurit. Lautakunta ei kuitenkaan etukäteen voi päättää listan ulkopuolelta kertoa viranhaltijalle, minkä väriset ruohonleikkurit tulee ostaa ja keneltä, jos hankintavaltuudet on delegoitu viranhaltijalle. Viranhaltijan on aina virkavastuulla valmisteltava asia ja katsottava, että hankinta tapahtuu lakien ja sääntöjen mukaisesti. Tätä valmistelua ei voi korvata etevinkään sosiaalisessa mediassa kirjoittavan henkilön kirjoitus, ei vaikka häntä pidettäisiin alan asiantuntija. Kiitos. Ja valtuutettu Markkanen, haluatteko esittää minuutin mittaisen ensimmäisen jatkokysymyksen annetun vastauksen johdosta? Kyllä, kyllä haluan. Olkaa hyvä. Mä toistan vielä tämän hallintosäännön 117 pykälän 3 momentin, joka siis kuuluu sanatarkasti näin. Toimielin voi erityisistä syistä päättää ottaa käsiteltäväksi sellaisenkin asian, jota ei ole mainittu kokouskutsussa, mikäli vähintään puolet jäsenistä kannattaa asian käsiteltäväksi ottamista. Lisäkysymys 1 kuuluu. Pitäisikö tämä hallintosäännön kohta korjata niin, että viranhaltijoiden ja luottamushenkilöiden tulkinta siitä olisi aina yksiselitteisesti sama? No. Ja kaupunginjohtaja, olkaa hyvä. En usko, että sitä tulkintaeroa tässä asiassa on itse asiassa edes ollut. Toki sitä kyseistä pykälää voitaisiin selkiyttää joissakin kaupungeissa. Esimerkiksi on sellainen hallintosääntö, jossa todetaan, että
asia voidaan ottaa toimielimen käsittelyyn vain, jos se on viranhaltijan valmisteleva. Ja sitten toimielin voi esimerkiksi antaa valmistelukehoituksen, mutta ei muuten päättää. Mutta ei asiassa mielestäni ole tulkinta epäselvyyksiä. On eri asia päättää siitä, mitä toimielin voi ottaa käsittelyyn, kuin sitten siitä, että onko se toimielimen mahdollisesti tekemä päätös laillinen vai ei. Ja valtuutettu Markkanen, haluatteko käyttää toisen jatkokysymyksen, enintään 1 minuutti? Kiitos, haluan käyttää. Olkaa hyvä. Lisäkysymys numero 2, herra Naukkarinen. Jos sama asia on esitelty toimielimelle useita kertoja ainoastaan niin sanotusta ilmoitusasioina ja asiasta on käyty useita kertoja keskusteluja, niin olisiko hyvän johtamisen ja hyvän hallinnon näkökulmasta perusteltua, että esittelijä, johtava viranhaltija, toisi asian pöytään, jos ja kun toimielimen enemmistö on sitä pyytänyt toistuvasti? Viranhaltija ei voi tuoda sellaista asiaa lautakunnan päätöskäsittelyyn, johon lautakunnalla ei ole toimivalta. Puhui keskustelusta. Ja ensimmäinen kirjallinen kysymys on loppuun käsitelty, joten siirrymme käsittelemään toista kirjallista kysymystä, joka myös valtuutettu Markkanen on jättänyt kaupungin kirjaamoon määräajassa. Ja kysymys on kohdistettu kaupunginhallituksen puheenjohtajalle. Myönnän valtuutettu Markkaselle puheenvuoron toisen kirjallisen kysymyksen esittämiseksi. Valtuutettu Markkanen. No niin. Tämä sama kysymys on esitetty myöskin johtavalle luottamusmiehelle, eli hallintosäännön 117 pykälän 3. momentti kuuluu sanatarkasti seuraavasti. Toimielin voi erityisistä syistä päättää ottaa käsiteltäväksi sellaisenkin asian, jota ei ole mainittu kokouskutsussa, mikäli vähintään puolet jäsenistä kannattaa asian käsiteltäväksi ottamista. Mikä on kaupunginhallituksen puheenjohtajan tulkinta hallintosäännön 117 pykälän 3. momentista? Kiitos. Ja kaupunginhallituksen puheenjohtaja, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja, valtuutettu Markkanen. Tämä on nyt ihan mun omaa semmoista tulkintaa, koska tämmöistä tilannetta ei ole tässä 16 vuoden aikana tullut tässä muodossa esiin. Sen sijaan ollaan otettu kyllä esimerkiksi kaupunginhallituksessa käsittelyyn asioita esityslistan ulkopuolelta, mutta niissä on ollut silloin pohjana se, että ne tuodaan kiireellisyyden vuoksi ja sitten lista on jo ehtinyt ikään kuin lähteä julkaisuun ja sen jälkeen on sitten todettu, että voidaan ottaa käsittelyyn. Mä palaan vielä tuohon pykälään 17, eli siinähän lukee, toinen momentti on, että asiat käsitellään esityslistan mukaisessa järjestyksessä, jollei toimielin toisin päätä. Ja jos tämmöinen päätös tehtäisiin, niin se pitäisi tehdä siinä kokouksen järjestäytymispykälässä heti alussa todeta, että esityslistalle tulee uusi asia. Jäin itse tätä miettimään, että teknisesti näin varmasti voidaan tehdä, mutta kuka toimisi esittelijänä ja kenellä olisi sitten päätöksestä vastuu ja olisiko meillä sellaisia päättäjiä, jotka haluaisi päättää ilman valmistelua vai mitä siinä tilanteessa sitten kävisi, lähetettäisiinko se pykälä siitä sitten valmisteluun ja päätettäisiin sitten vasta virkavalmistelun kautta, jolloin siihen löytyisi esittelijäkin. Mutta oleellistahan tässä on se toimivalta ja nyt lautakunnat ja muut elimetkin ovat tehneet näitä toimivallan siirtopykäliä ja silloin ei voi toimia niin, että jos asia, joka sitten yhtäkkiä kiinnostaisikin lautakuntaa, mutta on toimivallalla siirretty virkamiehelle, niin se otettaisiin tämmöisen momentin kautta käsittelyyn. Tai teknisesti varmaan voidaan, mutta kyllähän se johtaisi siihen, että sitten kaupunginhallitus, joka arvioi lainmukaisuutta, niin käyttäisi otto-oikeutta tai sitten kaupunginjohtaja tai kaupunginhallituksen puheenjohtaja voisi käyttää otto-oikeutta.
toimivalta tämmöisessä asiassa. Eli oleellista on se toimivalta, mitä asioita voidaan missä käsitellä. Ja itse kyllä olen sitä mieltä, että me ollaan valmistelun kautta saadaan se vastuullinen päätös paremmin aikaan. Ja valtuutettu Markkanen, haluatteko esittää jatkokysymyksen, joka on kestoltaan enintään 1 minuutti? Kyllä, kiitos mielelläni. Olkaa hyvä. Luen siis vielä kerran ääneen Järvenpään hallintosäännön 117 pykälän 3 momentin, joka siis kuuluu seuraavasti. Toimielin voi erityisistä syistä päättää ottaa käsiteltäväksi sellaisenkin asian, jota ei ole mainittu kokouskutsussa, mikäli vähintään puolet jäsenistä kannattaa asian käsiteltäväksi ottamista. Ja mun ensimmäinen lisäkysymys Pertulle kuuluu. Pitäisikö ja miten tämä hallintosäännön kohta pitäisi korjata niin, että viranhaltijoiden ja luottamushenkilöiden tulkinta siitä olisi jokaisessa kokouksessa kaikilla osapuolilla yksiselitteisesti täysin sama? Ja kaupunginhallituksen puheenjohtaja vastaa esitettyyn jatkokysymykseen. Kiitos. Kyllähän meillä tietysti ongelma on, jos tulkinnat on kovin kaukana toisistaan, mutta mä oon ymmärtänyt, että on tuolta Kuntaliiton kumminkin hallintosäännön mallista tämä meidän muotoilu. Ja kuten kaupunginjohtaja tuossa totesi, niin joissain kunnissa on täydennetty, että esimerkiksi Espoolla lukee tästä tarkemmin, eli virkamiesvalmistelusta. Et varmaan se yhteinen keskustelu ja koulutus siinä, että mikä tämä toimivaltakysymys on, mikä se merkitys on päätöksenteossa ja mikä se valmistelun merkitys on. Mutta onhan meillä tässä ongelma, jos tätä tulkitaan kovin eri lailla, mutta toivon, että uuden valtuustokauden alussa tämäkin asia sitten käydään läpi koulutuksessa huolellisesti. Ja valtuutettu Markkanen, haluatteko esittää toisen jatkokysymyksen, joka on myöskin kestoltaan enintään 1 minuutti? Mielelläni. Olkaa hyvä. Mielelläni kysy vielä toisenkin. Hallintosäännön 120 pykälän 4. momentti kuuluu seuraavasti. Toimielin voi erityisestä syystä päättää, että asia käsitellään puheenjohtajan selostuksen pohjalta ilman viranhaltijan esittelyä. Kysymys kuuluu, olisiko todellisen kuntademokratian toteutumisen näkökulmasta perusteltua, että lautakunnan puheenjohtaja käyttää kyseistä hallintosäännön mahdollisuutta, jos lautakunnan enemmistö sitä haluaa, vaikka esittelijä ei halua esitellä asiaa. Siitäkin huolimatta, että lautakunnan puheenjohtaja itse olisi käsiteltävästä hallintopäätöksestä eri mieltä kuin lautakunnan enemmistö. Ja kaupunginhallituksen puheenjohtaja vastaa esitettyyn jatkokysymykseen. Kiitos. Mä itse tulkitsen tätä niin, että tämä esittelijä ja toimiminen kaupungin tai lautakunnan puheenjohtaja tai hallituksen puheenjohtaja, niin tarkoittaa enemmänkin sitä tilannetta, jolloin esittelijä on esteellinen. Esimerkiksi on itse esitellyt johtajasopimusta tai tämän tyyppistä asiaa, että en näe kyllä nyt, että demokratia voi ikään kuin pakottaa puheenjohtajan esittelemään jotain asiaa, että se missä tätä on käytetty, niin on nimenomaan siinä tilanteessa, kun esittelijä on ollut esteellinen, niin puheenjohtaja on silloin esitellyt semmoisen pykälän. Ja siinä alussa sitten on kysytty niin kuin toimielimeltä, että sopiiko, että esittelijänä toimii puheenjohtaja. Että näin hallituksessa olen joutunut muutaman kerran toimimaan. Kaikki tälle kyselytunnille vastattavaksi otetut kirjalliset kysymykset on nyt käsitelty jatkokysymyksineen, joten päätän valtuuston kyselytunnin. Valtuuston kyselytunti on tältä erää päättynyt ja siirrymme sitten jatkamaan valtuustoinfolla Järvenpään kaupungin liikkumisohjelmasta. Ja tätä asiaa meille on esittelemässä liikuntapalveluiden asiantuntija Jyri Marjamäki. Oletko Jyri siellä jo kuulolla? Kyllä, täällä ollaan. Olkaa hyvä, voitte aloittaa. Kiitos. Oikein hyvää iltaa kaikille.
tosiaan Jyri Marjamäki Järvenpään liikuntapalvelusta ja liikkumisohjelman 2.1.2.4 teille esittelen sen sisällöt yleisesti. Ja toivottavasti näkyy. Esittelen, miksi on toteutettu tämmöinen liikkumisohjelma, miten liikkumisohjelma on tehty ja ennen kaikkea, mitä liikkumisohjelma sisältää, sekä lyhyesti, mitä liikkumisohjelma, miten se on nyt toteutuksessa. Ja miksi tämmöinen ohjelma on tehty? On haluttu konkreettinen toimintaohjelma kaupungille, jossa määritellään vuosien 2021-2024 tavoitteet ja toimenpiteet järvenpääläisten liikkumisen edistämiseksi laajalla skaalalla. Pyrkii huomioimaan laajasti eri ikäkohderyhmät, eri elämäntilanteessa olevat järvenpääläiset. Talousnäkökulma tässä taustalla kahdesta näkökulmasta, eli toinen on se, että liikkuminen, fyysinen kuntoilu lisää yleensä hyvinvointia ja hyvinvoivat ihmiset harvemmin tarvitsee sosiaali- ja terveydenhuoltopalveluita ja sitä kautta voidaan saada säästöä. Ja toinen näkökulma kuitenkin, mikä määrittää liikkumisohjelmaa, on taloudessa kaupungin resurssit. Parhaan mukaan koitetaan hyödyntää olemassa olevat resurssit ja yhteistyöverkostot niin, että tosiaan laajat kohderyhmät liikkumisohjelmassa tulisi huomioiduksi ja heidän liikkumista päästäisiin edistämään entisestään. Ja konkreettinen työkalu haluttu, varsinkin liikuntapalveluille toimintaa ohjaava asiakirja, mutta liikkumisohjelma käsittää myös monia muita palveluita, eli yhteistyössä näitä liikkumisen edistämisen toimenpiteitä tehdään niin poikkihallinnollisesti kuin kolmannen sektorin, yksityisen sektorin ja ihan kuntalaisten kanssa, kuntalaisia osallistaen ja kuntalaiset sitten palveluihin osallistuen. Miten on toteutettu liikkumisohjelmaa osallistaen, pyritty tekemään? Ollut sitova tavoite vuodelle 2020 liikuntapalveluille. Ohjausryhmänä toiminut hyvinvoinnin palvelualueen johtoryhmä ja työryhmänä ollut liikuntapalveluiden johtotiimi, jossa liikuntapäällikkö Toni Konkola, minä, sitten liikuntaesimies Tiia Viherlinna, joka ohjatusta liikuntatoiminnasta vastaa, ja liikuntapaikkamestari Ari Kuisme, jolla paikka, huolet ja kentät, alueet. Ja taustalla liikkumisohjelmaan valtakunnallinen viitekehys, eli liikuntalaista lähtien sitten näihin valtakunnallisiin linjauksiin liikkumisen edistämiseksi ja istumisen vähentämiseksi, sekä myös harrastamisen Suomen mallia, sen lähtökohtia pyritty hyödyntämään tässä näin ja huomioimaan, mitä tavoitellaan. Järvenpään viitekehyksessä sitten ennen kaikkea kaupunkistrategia, tärkeä ohjaava. Ja toinen on hyvinvointisuunnitelma, jossa liikkumisen edistäminen yksi painopiste. Niin liikkumisohjelma osaltaan sitten täsmentää ja konkretisoi tätä hyvinvointisuunnitelman tavoitetta. Ja lisäksi totta kai on resurssiviisaustiekarttaa hyödynnetty tässä näin taustalla ja osallistamisen mallia jo itse valmistelussa. Benchmarkattu monia kuntia, Keusote-alueelta naapurikuntia. Loppupeleissä varsinkin Helsingin liikkumisohjelmaa ja Porvoon liikkumisohjelmaa hyödynnetty tähän meidän ohjelmaamme. Omana työnä kaupungissa toteutettu tämä liikkumisohjelma. Osallistaminen on ollut tärkeää, että saataisiin laajalla skaalalla näkemystä tosiaan eri-ikäisten, eri elämäntilanteessa olevien järvenpääläisten liikkumisen tarpeista ja toiveista. Ja koronasta huolimatta ihan hyvin saatiin osallistettua tähän eri kohderyhmiä. Ylikunnallista työpajaa järjestetty. Sitten on ollut Webpropol-kyselyä kuntalaisille lokakuun 20 alussa. Ja samaa kyselyyn on vastannut myös sitten kohdennetusti lähetetty kaikille järvenpääläisille yhdistyksille ja yrityksille vastattavaksi ja vielä erikseen tietyille yhteisöille, kuten vammaisia eläkeläisneuvostolle, vanhempainverkostolle ja nuorisovaltuustolle sekä Etelä-Suomen liikunnalle ja urheilulle, että on saatu laajaa näkemystä ja vähän tämmöistä isompaa valtakunnallista näkemystä. Sitten on ollut työpajoja. Kyselyn perusteella nousi tavoitteita ja toimenpideehdotuksia vahvasti. Niistä nostettiin vähän keihään kärkiä liikkumisohjelmaa. Työpajoissa sitten kohderyhmittäin konkretisoitiin vielä, että mitkä on semmoisia painopisteitä ja tärkeimpiä, miten kokee eri edustukselliset tahot, niin mihin pitäisi panostaa nyt 2.1.2.4 aikana. Kaikissa työpajoissa oli pyrittiin huomioitavaa soveltava liikunta, että se ei ole erillinen asia, vaan sisältyy noihin eri kohderyhmiin ja
vammaisneuvosto oli osallisena jokaisessa työpajassa ja toivon ja uskon, että saatiin hyvin sekin näkymiin tässä tavoitteessa. Ja työpajossa, kun oli konkretisoitu vähän, että mitä tavoitellaan, niin sitten kaupungin palveluille yhteistyöpyyntöä vielä tavoitteiden konkretisoimiseksi ja toimenpiteiden konkretisoimiseksi, että mitä pystytään toteuttamaan 2024 ja millä aikataululla. Ja tämän valmistelun jälkeen liikkumisohjelman luonnos oli nähtävissä ja kommentoitavissa kaupungin nettisivuilla kuntalaisille vuoden vaihteessa ja lähetettiin vielä erikseen kommentointiin sitten kaikille työpajoihin osallistuneille tahoille ja muille näille edustuksellisille tahoille, kuten eläkeläisneuvostolle, vanhempainverkostolle, nuorisovaltuustolle. Ja ei tullut kummempia kommentteja, vaan hyvin oltiin saatu asiat, ei ainakaan mitään muutospyyntöjä tullut liikkumisohjelmaan. Ja näin saatiin liikkumisohjelma 2124 visiolla hashtag ilokseen, hashtag liikkuva, hashtag jäkeläinen. Se on ohjelma, joka määrittää meille vuosien 2124 tavoitteet, toimenpiteet, mittarit, aikataulu ja toteuttajat kaupungin liikkumisolosuhteiden ja järvenpääläisten liikkumisen edistämiseksi. Ohjelman avulla pyritään varmistamaan tulevina vuosina turvalliset ja monipuoliset liikkumisolosuhteet ja liikunnan harrastusmahdollisuudet Järvenpäässä. Keihänkärjet, mitä liikkumisohjelmaan nousi, varsinkin siitä kuntalaiskyselystä ja yhdistyksille suunnatusta kyselystä, niin viisi asiaa sieltä nostettiin. Matalan kynnyksen liikkumisen ja harrastamisen edistäminen, toisena avoimien ulko- ja luontoliikuntaolosuhteiden saavutettavuuden ja käytön edistäminen, sitten digitalisoidut liikuntapalvelut, viestinnän kehittäminen ja ylikunnallinen yhteistyö. Ja nämä on kaikki koitettu nostaa tuohon meidän visioon, eli tuo hashtag, mikä on noisen sanojen edessä, niin sillä viitataan noihin digitalisoituihin liikuntapalveluihin ja viestinnän kehittämiseen. Paljon sosiaaliseen mediaan menossa, mutta pitää huomioida toki kaikki muut perinteisetkin kanavat. Ilokseen ja viittaa vahvasti tuohon matalaan kynnykseen ja siihen tavoitteeseen, että koitetaan saada, että liikkuminen olisi osa arkea, semmoinen, mitä halutaan tehdä, mielellään tauotetaan istuntaa, että semmoisiin palveluihin pyritään. Ja liikkuva sanana myöskin viittaa tuohon matalaan kynnykseen. Eli tavoitteena on, että ihmiset katkaisisivat sitä arjen istumista, tauottaisivat. On vähän polarisaatiota Järvenpäässäkin eri mittaustulosten mukaan, kuten vaikka 5- ja 8-luokkalaisten MOVE-testien mukaan, että paljon kuntalaiset liikkuu, niin huoli ei tässä vaiheessa ole niinkään liikkuvista, vaan niistä, jotka ei oikein liiku tarpeeksi hyvinvointinsa ja arjessa jaksamisensa eteen, niin niihin pyritään nyt tässä 2124 niin panostamaan näissä toimenpiteissä enemmän. Ja vihreä väri, mikä noissa sanoissa on, sillä koitetaan tuoda tuota avoimien ulko- ja luontoliikuntaolosuhteiden saavutettavuutta esille. Vihreä väri vähän koitetaan viitata metsään, luontoon, mikä on tosi isona painopisteenä ja arvona nousi sieltä kyselyistä. Sinne halutaan liikkumaan, varmasti koronaa ja vaikutuksesta, mutta muutenkin. Ja jäkeläinen on vähän kääntäen tuo ylikunnallinen yhteistyö, että vaikka järvenpääläisiä pyritään tässä liikuttamaan, niin yhteistyö kautta voidaan parempia puitteita, parempia palveluita tarjota näinä tulevinakin vuosina. Ja keihään kärjittäin tässä liikkumisohjelmassa on sitten taulukoitu aina tavoitteita, toimenpiteitä. Luetaan niin, että tuolta vasemmalta lähtee aina tavoite, mikä liittyy siihen keihään kärkeen. Eli esimerkiksi nyt matalassa kynnyksessä niin pyritään lisäämään ohjattua toimintaa alueellisesti eri ikäryhmille. Sitten on toimenpide. Eli maksuttomia lajitutustumisia halutaan verkostoyhteistyönä tarjota ja viestiä niiden olemassaolosta. Mittari on tässä keskimmäisenä. Tässä tapauksessa se olisi lajitutustumisten määrä ja osallistujamäärät kohderyhmittäin. Paljon lapsille, paljon nuorille, mitä ikäihmisille on saatu järjestettyä, onko erityisryhmät huomioitu niissä palveluissa vai järjestetty omanansa. Ja sitten on aina aikataulua, esimerkiksi tässä 2-1-kartoitusta, varsinkin korona-aikana nyt voi toki tarjontakin olla vähän vähentynyt tai varmasti on, mutta kartoitetaan kuitenkin mitä on ja millaisia resursseja on järjestää. Varmasti viimeistään 2-2 alkaen sitten pyritään palvelua lisäämään. Ja viimeisenä on aina toimijatahoja, jotka vastaa tästä näin, eli matalan kynnyksen ohjattua toimintaa alueellisesti pystyy liikuntapalvelut tarjoamaan Järvenpään opisto ja yhdistykset.
ei ole kaiken kattava. Totta kai esimerkiksi kaupungin hytepalvelut, seurakunnat ja muutkin näissä voi olla mukana vastaavana tahona tässä, esimerkiksi liikuntapalvelut määritelty. Ja samalla lailla jokaisesta keihäänkärjestä on määritelty eri määrä, vähän riippuen miten niissä työpajoissa niiden arvo nähtiin ja tärkeys, niin sitten näitä pikkusen eri määrä toimenpiteitä aina, jokaisella omansa ja aikataulu aina vuositasolla seuranta näistä tehtävissä. Ja tästä meidän oikeastaan sitten, miten se on toteutuksessa tällä hetkellä, eli lähtenyt jo toteutukseen. Toteutusta seuraa Järvenpää kaupungin liikkumisen edistämisen työryhmä, lyhenteenä KLET. Se on käynnistetty tässä näin, kokoukset ollut alkuvuodesta. Ja työryhmässä on edustus liikkumisohjelman toteutuksen kannalta keskeisistä kaupungin palveluista, opetuskasvatus, kaupunkikehitys, hyvinvointi, terveys, kulttuuri, henkilöstöpalveluista, viestinnästä ja sivistyksen ja vapaa-ajan palvelupisteiltä, tahoilta, jotka on paljon kuntalaista ja eri yhdistystä ja toimijoiden kanssa yhteistyössä ja järjestää näitä liikkumisen palveluita ja pystyy niihin vaikuttamaan. Tarvittaessa työryhmään sitten aina toimenpiteiden toteuttamiseksi niin kutsutaan asiantuntijatoimia, tahojen edustajia. Tämä kaupungin liikkumisen edistämisen työryhmä seuraa liikkumisohjelman tavoitteiden toteutumista. Muutenkin on semmoinen taho, joka viestii liikunnan edistämisen ajankohtaisista asioista poikkihallinnollisesti ja ulospäinkin kaupungilta sitten. Ja itse liikuntapalveluilla on raportointivastuu tästä liikkumisohjelman toteutuksesta vuosittain hyvinvointilautakunnalle. Ja tällä tasolla liikkumisohjelmaa nyt toteutetaan ja lähdetään toteuttamaan hyvässä yhteistyössä ylikunnallisesti edetään. Ja mielelläni vastaan, jos tulee kysymyksiä. Kiitos ajastanne. Kiitoksia Jyrille. Ja nyt olisi mahdollista esittää kysymyksiä liikkumisohjelmaan liittyen. Kysyisin ehkä ensin itse, kun tässä mahdollisuus tarjoutuu tästä ajankohtaisesta ja tärkeästä ohjelmasta kysyä, että mikä on Jyrin mielestä tässä ohjelmassa nyt se merkittävin uusi asia, mitä tuodaan osaksi tätä liikkumisohjelmaa, kun meillä tietysti näitä vähän vastaavan kaltaisia ohjelmia on aiemminkin ollut, niin mitä itse pidät niin merkittävimpänä uutena avauksena juuri tässä liikkumisohjelmassa? Kiitos kysymyksestä. No, ennen kaikkea sitä, että siinä on nyt tosi vahvasti se poikkihallinnollisuus ja se viestintä monella taholla, niin kuin, että sitä pyritään edistämään. Matala kynnys on ollut aikaisemminkin tärkeää, mutta se ehkä konkretisoituu vielä ja se, että tämä soveltava liikunta tuodaan vahvasti mukaan, integroidaan kaikkeen toimintaan, että se pyritään huomioimaan vahvasti, että kaikilla, mille kohderyhmällekin tarjotaan, niin erilaisilla liikkujilla olisi mahdollisuus sitten osallistua niihin palveluihin, että sen huomioiminen. Nämä lyhyesti. Kiitos. Sitten valtuutettu Osipova. Ole hyvä. Joo. Arvoisa puheenjohtaja, kiitos hyvästä esitystä, Jyri. Mä kysyisin sitä, että toi ylikunnallinen yhteistyö mua aina tässä kohtaa kiinnostaa ja samalla vähän pelottaakin, että ei kai siinä niin kuin edes ajatuksen tasolla haaveilla tällaisten isojen lajien yhteisistä kilpaolosuhteista. No, mä nyt itse tietenkin ei varmaan monellekaan tule yllätyksenä, niin puhun esimerkiksi jalkapallon olosuhteista, sillä silloinhan me toivottavasti sitä edes ajatellaan, mutta mä vaan sanon, että se on niin kuin tuhontie, jossa me ehkäpä sitten vietäisiin meidän omalta hienolta kaupungilta veto- ja pitovoima. Mutta muuten mun mielestä tässä on niin kuin hirmuisesti hienoja asioita. Tuo on ainut, joka mua vähän niin kuin pelottaa tuossa. Ylikunnallista yhteistyötä toki kaikella muulla tapaa. Kiitoksia.
Ja Jyri Marjamäki, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, kiitos Peter. Ei tässä niin kuin varsinaisesti mitään olla, että tietyllä tavalla tehdään, vaan niin kuin siinä visiossakin lukee, että jäkeläisille, että järvenpääläiset ensisijaisesti, että mikä palvelee osallistamisen ja muun kautta, niin totta kai selvitetään erilaisia vaihtoehtoja, että ylikunnallisesti voi olla voimaakin saatavilla, mutta palvelut toki pitää järjestää niin, että ne palvelee järvenpääläisiä ja järvenpääläiset pystyy niissä liikkumaan ja niin kuin sanoit, niin pito- ja vetovoimatekijää tuo, että mahdollisuuksia ja resurssien mukaan niin näissä mennään ja selvitellään. Että konkreettisempia yhteistyömerkkejä siellä ehkä on tuommoiset koulutukset, niin kuin liikunta-aiheiset koulutukset sekä henkilöstölle että sitten yhdistyksille tai muuta, niiden lisääminen, niissä resurssitehokkaampi toiminta kuin ylikunnallisesti järjestetään ja tämmöiset siellä nyt enemmän on niin kuin toimenpiteeksi nostettuna liikkumisohjelmassa. Kiitos. Kaupunginjohtajalta olisin kysynyt, että oliko teillä vastauspuheenvuoro tähän kysymykseen nimenomaisesti? Puheenjohtaja kyllä oli, koska ajattelin, että ei ole ehkä kohtuullista laittaa Jyriä vastaamaan tähän kysymykseen, niin ajattelin valtuutettu Osipoville vakuuttaa, että sellaista suunnitelmaa ei ole tiedossani, että JäP siirtyisi pelaamaan Keravalle tai Haukat Tuusulaan tai jotakin muuta vastaavaa. Eli tällä tavalla nyt ei ole tarkoitus tehdä, mutta tätä ylikunnallista liikuntapaikkaselvitystä, niin sen jatkotyö on ehkä vähän erillään vielä tästä, ja tämä korona on valitettavasti aiheuttanut sen, että näiden asioiden edistäminen on ehkä ollut hieman tauolla, kun mikään liikuntapaikka ei muutenkaan ole ollut auki, joten sellaisten asioiden tarkastelu, että miten siellä asiat hoidetaan ja muuta, niin se on hieman vaikeaa, kun ne ei ole käynnissä ne laitokset. Eli asioihin palataan sitten erikseen tänä vuonna tältä osin. Toivottavasti tämä rauhoitti valtuutettu Osipovin mieltä. Valtuutettu Majanen. Kiitos, rauhoitti oikein hyvin. Ja valtuutettu Majanen, olkaa hyvä. Kiitoksia hyvästä esittelystä ja kysyisin tällaista asiaa, että Keravalla on Keinukallio ja sitten Tuusulassa on urheilupuisto ja meillä on vähän niin kuin roiskittu nämä liikuntapaikat, on Terholaa ja on sitten Paavon polkua ja sitten portaat on taas sen tuolla toisessa paikassa, niin onko koskaan mietitty, että tehtäisiin semmoinen niin kuin jotenkin yhteneväinen alue, mistä löytyisi nämä urheiluliikuntapaikat. Mutta kiitos, tosi hyvin ollaan otettu tässä liikuntakyselyssä ja kehittämisessä huomioon esimerkiksi ikääntyneet eläkeläisneuvosto, että kiitoksia, saimme olla mukana. Ja Jyri Marjamäki, ole hyvä. Joo, ihan hyvä huomio ja kyllähän tässä nyt niin kuin on rakenteille lähdössä ja liikkumisohjelman aikana, niin esimerkiksi keskustan liikuntapuisto, mihin keskitetään. Toisaalta hirveän tärkeää just liikkumisohjelmassa ja nousseissa kyselyissä, niin oli tämä alueellisuus, että alueellisestikin pitää tarjota, että Järvenpäässä nyt tullaan käsittelemään, niin kuin, että on lähiliikuntapaikkoja, alueellisia liikuntapaikkoja, kaupunkitasoisia ja sitten vielä ylikunnalliset on semmoinen selvityksen alla oleva, että ne siinä liikkumisohjelmassa on näin jaettu. Ja Jari Lausvaara vastauksena arvatenkin tähän kysymykseen puheenvuoro. Kiitos puheenjohtaja. Ehkä samalla tavalla voisin todeta, että ettei laiteta Jyriä suotta kaikkeen pahteeseen, niin voisi jatkaa tuosta, että ehkä myös siihen edelliseen kysymykseen, että tällä hetkellä esimerkiksi näiden, tämä ylikunnallinen kehittäminen liittyy myös meillä noihin reitteihin ja siitä meillä on selvitys valmistunut ja riittyy sillä tavalla reittien valmistelu ja suunnittelu selkeästi myös maankäyttöön ja siinä tämä ylikunnallinen näkökulma on se, että me koitetaan saada yhtenäisiä reittejä myös sieltä Paavon polulta Terholasta, niin sitten jatkona Tuusulaan ja sitä kautta edelleen Keravalle ja muuallekin. Näihin muihin paikkoihin ja keskittämiseen, mitä Liisa Majanen kysyi, niin voisi sanoa, että meillähän on selkeästi tällä hetkellä kaksi kampusaluetta. Että toinen on tuo Jyrikin mainitsema keskustan liikuntapuisto, ja siinähän meillä yleissuunnittelu on valmistunut, ja liikuntapaikkarakentamisen investointiohjelmassa vuosille 2023-2025 Jykin valmistumisen jälkeen, niin sitä aluetta kehitetään. Ja
näin ollen myös keskitetään näitä selkeästi kaupunkitasoisia liikuntakohteita. Ja samalla tavallahan meillä sitten liikuntalaitokset niin on aika lailla niin kuin keskitetty. Hyvässä lykyssä saadaan myös nämä kampukset tulevaisuudessa paremmin kytkettyä näihin reitteihin. Ja valtuutettu Taavitsainen. Joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Minäkin annan kyllä kiitoksia ihan hyvästä esittelystä ja sinänsä ei siihen ole kuin yksi huoli, johon palaat tuossa ihan lopuksi sitten, mutta aloitan siitä, että itse pidän tätä kuntayhteistyötä erittäin tärkeänä asiana ja se on aivan erityisesti näiden, sanotaanko nyt pienempien liikuntalajiryhmien intressissä. Että ymmärrän hyvin sen, että jalkapallo ja jääkiekko, jotka ovat Järvenpäässä isoja lajeja niin, ja tietysti sitten on voimistelua ja montaa muuta lajia, jotka on aika isoja ja suosittuja, mutta näiden kaikkein pienimpien lajien osalta niin tämä yhteistyö on tietysti valtavan tärkeää ja sitten tietysti on aikataulujuttuja, joiden vuoksi myös isompien lajien ehkä kannattaa tehdä enemmän yhteistyötä. Mutta ei siinä mitään, ei tässä esityksessä ollut mitään niin kuin tämän suhteen mitään ongelmia. Sitten ennen kuin menen siihen kysymykseen, niin totean sen, että olen tässä talven aikana käynyt aika paljon nyt näissä hiihtoon liittyvissä paikoissa ja täytyy kyllä sanoa, että ne kaupunkilaiset, joita on paljon ja jotka ovat käyneet esimerkiksi Terholassa hiihtämässä, niin kyllähän sieltä tulee niin valtava hyvää kiitosta liikuntapalveluille siitä, että kuinka hienosti tätä kuntorataa on hoidettu. Ja sillä tavalla meillä ei kyllä niin kuin ongelmaa tämän asian suhteen ole, että silloin kun luonto antaa mahdollisuuden esimerkiksi hiihtoon, niin meillä on kyllä erinomaiset mahdollisuudet. Mutta sitten tähän varsinaiseen kysymykseen. Mulla aina on ollut pieni ongelma se, kun siellä puhuttiin mittareista, niin kumpaa mitataan, tekemistä vai tuloksia? Ja nyt mä tavallaan niin kuin, en ehtinyt aivan täysin tutustua niihin mittareihin. Se oli sen verran lyhyen aikaisena esillä, mutta mun mielestä siinä enemmän mitattiin kuitenkin kaupungin tekemistä. Eli mitä kaupunki tekee, kun taas minä pidän parhaina mittareina sen, että minkälaisia tuloksia sillä tekemisellä saadaan. Mä kerron tästä nyt vaan lyhyen esimerkin ja sitten kysyn, että voitaisiinko sellaisia tuloksia mitata tarkemmin. Kun olin aiemmassa työelämässäni joskus 40 vuotta sitten, jo vähän ylikin töissä, niin siellä mitattiin muun muassa varusmiesten fyysistä kuntoa ja fyysisen kunnon etenemistä sen varusmiespalveluksen aikana. Noihin aikoihin oman yksikköni esimerkiksi Cooperin testin, siis 12 minuutin juoksun tulokset olivat siellä jossain yli 2800 metrin kieppeillä. Tänä päivänä nykyisten varusmiesten keskiarvo taitaa olla jossain siellä 2500-2600 välissä. Eli tarkoittaa sitä, että ikäluokkien kunto on tässä aika vakavasti itse asiassa romahtanut. Samaa asiaa mitattiin sitten tietysti vähän eri tavalla vielä, mutta ehkä paremminkin hapenottokykyyn.
Meillä on kuitenkin mahdollisuus esimerkiksi kouluissa seurata nuorison kunnon kehittymistä, jos siellä liikuntakoulutuksen yhteydessä järjestetään näitä niin sanottuja vanhanaikaisia testejä, jotka kuitenkin ovat aika hyviä testejä, jotka kertovat oikeasti tuloksista. No, olisiko tällaisten tulosta mittaavien testien lisääminen tuon mittareihin sellainen asia, joka oikeasti antaisi meille parempaa tietoa kuin se, että mitä jotkut viranhaltijat tai muut kaupungin tekijät vaikuttavat näihin asioihin. Kiitos. Otetaan tähän perään vielä loput pyydetyt kysymykset ja sitten kootusti vastaukset. Eli ensin valtuutettu Edri, sitten Liimatainen, Jare Poja ja sitten vastausten vuoro. Joo, kiitos puheenjohtaja. Oikeastaan Mikko lähti noista mittareista puhumaan, niin minulla on siihen samantyyppinen kysymys ja toive. Eli kouluissa ja päiväkodissa oli muutamia vuosia taaksepäin tämmöinen liikkuva kouluhanke ja kaikenlaista, siis yritettiin lisätä tosi paljon lasten ja nuorten liikkumista. Ja sitten kun ne hankkeet on ohi, niin valitettavasti siinä kun seuraavat hankkeet tulee taas päälle ja näin, niin monesti tapahtuu niin vähän, että rupeaa paluta siihen entisiin tapoihin olemaan. Ja toivoisi, että nämä liikuntahankkeessa olleet asiat niin kuin jäisi sinne käytäntöihin ihan lopullisesti. Niin mäkin nimenomaan niin kuin ajattelin sitä, että onko ajateltu, että kyseltäisiin vaikka henkilökunnalta, että onko sinne jäänyt mitään niihin tapoihin tai onko jäänyt käteen mitään siitä liikkuva kouluhankkeesta. Ja tietysti toivoisi, että ne toiminnot jää pysyvästi, että onko tämmöistä kartoitusta nyt tehty tai sitten jos se tehtäisiin, niin se voisi myöskin niin kuin taas virkistää muistia ja paluuta vanhaan, että ne oikeasti jäisi liikunnan tavoitteet sieltä pysyviksi lapsille ja nuorille. Kiitos. Valtuutettu Liimatainen, olkaa hyvä. No niin, toimiikohan nyt kamera? Joo. Kiitos puheenjohtaja ja kiitos hyvästä esittelystä. Ja tosiaan tässä nyt monia asioita on tullut esiin mitä olin ajatellut tässä kysästä. Ja Taavitsaisen Mikko otti hyvin esiin nämä mittarit ja juuri sen, että kyllähän tärkeämpää kuin se, että mitä kaupunki tekee, on se, että miten kaupunkilaiset siihen reagoi ja minkälaista muutosta me saadaan aikaiseksi ja miten sitä muutosta voidaan lähteä mittaamaan. Ja juuri näin niin kuin Tarja Edry tuossa aiemmin myös totesi, että kun meillä on ollut sellaisia hankkeita, joiden avulla on pyritty niin kuin tehostamaan ja parantamaan esimerkiksi lasten ja nuorten liikkumista, niin kyllähän ne pitäisi saada niin kuin ylläpidettyä ja vietyä vielä eteenpäin. Ja joskus ne voi olla myös ihan sellaisia pieniä asioita, että esimerkiksi näin niin kuin aikuisena talvipyöräilyyn siirtyminen on aika iso juttu, mutta jos sitä esimerkiksi harjoiteltaisiin vaikka koulussa tai koulussa huollettaisiin polkupyörät syksyllä ja keväällä veistotunnilla sen sijaan, että tehdään perheeseen se kolmas tai neljäs löylykauha, niin on tavallaan tapoja lisätä sitä arkiliikuntaa ja kannustaa siihen ja tukea myöskin siinä. Ja monesti nämä keinot voi olla myös hyvin pieniä, että esimerkiksi joskus Keravalle pyöräilin ja totesin, että olisin, jos siellä olisi ollut 8 reittiopastetta oikeissa paikoissa, niin reitti Keravalle olisi ollut helppo ja turvallinen ja se kynnys tavallaan lähteä Keravalle polkupyörällä olisi ollut paljon matalampi. Että tässä suhteessa niin varmasti kuntien välinen yhteistyö on niin kuin hyvä ja tärkeä. Ja samaten esimerkiksi nämä yhteiset uimahalliliput on niin kuin älyttömän hyvä uudistus, kun niitä vielä pääsisi koronan jälkeen hyödyntämään. Ihan muutama semmoinen kysymys, mitkä tavallaan liittyy tähän liikkumiseen ja kuntalaisten liikuttamiseen ja siihen arkiliikuntaan, niin ihan pienellä meillä on hyvä pyöräilysuunnitelma tehty, miten pyöräilyn edellytyksiä kaupungissa tuetaan, mutta nyt esimerkiksi tänä talvena, kun on tätä talvea meillä ollut, niin kyllä tuo talvikunnossapidon haasteet ja ongelmat on ollut ongelmallisia ja ne on käytännössä estänyt monelta sen talvipyöräilyn kokonaan. Ja tässä esimerkiksi Ouluhan on sertifioitunut pyöräilykaupunkien jossain verkostossakin ja siellä on esimerkiksi tällaisia
kuntalaisia, jotka toimii niin kuin talvikunnossapidon sellaisina paikallistietäjinä, jotka käy tiettyjä reittejä läpi ja niistä myöskin raportoi. Siellä myöskin edellytetään, että talvikunnossapidosta vastaavan yrityksen henkilöstö pyöräilee niitä pyöräilyreittejä ja varmistaa siten, että se talvikunnossapito on asianmukaisesti hoidettu. Ja toinen ihan käytännön asia, mihin toivoisin, että kiinnitetään huomiota, niin sitten ihan nämä peruspenkit. Että kyllähän sitä kävely on yksi parhaita arkiliikunnan muotoja, mutta se, että jos ei kilometritolkulla ole yhtään penkkiä, missä pysähtyy, niin siihen ei hienot urheilukeskukset ja stadion alueet auta, jos niin kuin kotota ei pääse ilman autoa kauppaan, kun siellä ei ole levähdyspaikkoja. Tällaisia huomioita, mutta kiitos. Perehdyn tähän ohjelmaan vielä tarkemmin. Sitten vielä viimeinen kysymys, valtuutettu Repo, ja sitten kuulemme kootusti vastaukset. Kiitos puheenjohtaja. Mulla ei ole niinkään enää kysymystä ja tuossa Heini vei jo kommenttini siitä pyöräilystä ja pyöräilyn kehittämisen merkityksellisyydestä, mutta se mitä halusin vielä sanoa niin liittyy juurikin tähän hyvinvointisuunnitelmaan ja niin kuin liikunnan edistämiseen niissä vähän liikkuvissa ryhmissä, että me ollaan ymmärretty sen tärkeys jo pidemmän aikaa. Ja nyt erityisen hyvänä pidän tässä sitä, että noissa kärjissä, ohjelman kärjissä ollaan otettu se saavutettavuus ja sen käytön edistäminen. Ja kun me tiedetään niin kuin meidän kaupunkilaisten ikääntyminen, niin silloin se saavutettavuus on juuri vaikka näitä Heinin mainitsemia penkkejä, että niitä on riittävästi niin, että me ylläpidetään jo aikaisessa vaiheessa niin kuin henkilön aktiivisuutta. Me tehdään niin kuin sellaisia ratkaisuja, jotka koko aika pitää sitä toimintaa yllä, niin silloin me puhutaan vaikka meidän opiston palveluista ja siitä, miten me saadaan niin kuin kokonaisvaltaisesti ihmiset ulos ja liikkeelle ja tekemään asioita ja pysymään aktiivisena. Mä itse pidän tämmöistä ylikunnallista yhteistyötä todella olennaisena myös niin kuin tällaisten käytäntöjen yhtenäistämisen ja sääntöjen ja tämän tyyppisten. Me tiedetään, että harrastajat liikkuvat koko tällä Keski-Uudellamaalla hyvinkin niin kuin tiistaina tuolla, maanantaina täällä. Ja silloin mitä yhtenäisemmin me saadaan niin kuin myös käytäntöjä, niin sitä helpommin saadaan systeemit toimimaan. Ja erityisen hyvänä pidän sitä, että meillä on lippu-uudistuksia ja meillä on tämän tyyppisiä asioita. Meillä ihmiset asuu eri kohdissa kaupunkia, voi olla jotain asiaa helpompi hoitaa ja helpompi lähteä. Ja sitä varten tämmöiset lähiliikuntapaikat ylipäätään ja tämmöinen, että me päästään niin kuin tästä suoraan ovesta, kun lähdetään, niin ollaan siinä, ettei meidän tarvitse matkustaa mihinkään liikkumiskeskukseen jonnekin toiselle puolelle. Niin pidän niitä tosi hyvänä tässä ohjelmassa. Kiitos. Sitten myönnän Jari Lausvaaralle vastauspuheenvuoron kootusti. Jos 4 minuutissa saatte vastattua näihin kysymyksiin, niin se olisi oikein sopivaa, koska meidän täytyy sitten siirtyä tuonne valtuuston kokouksen puolelle, että pääsemme ajoissa aloittamaan. Mutta olkaa hyvä, Jari Lausvaara. Kiitos puheenjohtaja. Mä voisin käyttää siitä ehkä 2 minuuttia ja Jyri voi käyttää sitten 2 minuuttia. Mä kiinnitän pari sellaisia asiaa huomiota, mikä ei ehkä ole Jyrin rootelissa niin ilmeisiä. Ensiksikin näistä, että mitataanko tekemisiä vai tuloksia, niin mittareita on aina tietysti syytä kehittää niin tässäkin. Ja sanoisin ehkä niin päin, että tämä ohjelma seuraa näillä mittareilla sitä, että ne oikeat asiat, jotka on meillä kaupungin virkamieskoneistossa ja yhteistyökumppaneiden kanssa niin kuin meidän vastuulla, että ne etenee ja ne tulee tehdyksi. Hyvinvointisuunnitelma ja laaja hyvinvointikertomus kokoaa sitten niin kuin kaupunkilaisista ja ehkä laajemmin sitten sitä tulospuolta, että mitenkä toimintakyky eri ikäisillä henkilöillä kunnassa kokonaisuudessaan on kehittynyt ja minkälaista se aktiivinen elämä sitten yleisesti ottaen on.
Ja konkreettisesti, jos ajatellaan koululiikuntaa, mikä Taavitsaisen kysymyksessä ja Edryn kohdalla tuli myös esille, niin, siellähän MOVE-mittaukset tehdään 5.–8. luokkalaisille ja niitä seurataan ihan säännöllisesti osana perusopetuksen toimintaa. Sitten toinen kokonaisuus liittyy sitten näihin pyöräilysuunnitelmiin, talvikunnossapitoon ja penkkeihin, niin voisi ehkä kootusti sanoa, että tässä näkyy hyvin tämä yhteistyö, että kuinka liikkumisohjelma koskettaa koko kaupunkiorganisaatiota. Nämähän selkeästi liittyy yleisiin alueisiin, eli kevyen liikenteen väyliin esimerkiksi, ja silloin se vastuu on selvästi tuolla teknisellä palveluilla kaupunkitekniikassa. Mutta meillä on myös tällainen yhteistyöelin, jossa liikuntapaikkaolosuhteiden rakentamista niin yhteistyössä heidän kanssaan toistuvasti katsotaan, niin nämä on ihan hyviä vinkkejä sinne. Ja tämä ylikunnallinen reittiselvitys tulee myös suunnitelmallisesti kehittämään näitä reittejä ja reittien opastuksia tulevina vuosina. Että ihan hyviä pointteja meille jatkotyötä ajatellen. Ja sitten vielä Jyri Marjamäki lyhyesti. Kiitos. Jari tuossa hyvin toikin nuo yleiset. Mä vähän tuosta vaikka liikkuva koulu toteutuksesta ja muista, että kun MOVE-testejä mitataan, mutta siellä liikkumisohjelmaan kuuluu esimerkiksi nykytilaraportointi 2 vuoden välein niin varhaiskasvatuksessa kuin perusopetuksessa. Nykytilaraportoinnissa käsitellään kaikki, millaista harrastustoimintaa on, miten koulun sisätiloja on aktivoitu, millaista taukojumppaa siellä toteutetaan, miten on välineitä olemassa, miten koulun ulkoalue palvelee vapaa-ajan liikkumista. Ja siinä pyritään Järvenpäässä aina ihan johdetusti niin oppilaskunnilta kyselemään, että miten he näkevät sen asian. Eli tätä kautta sitä osallistetaan, sitä laatua siihen toimintaan saada, että se tuolla on sisäänrakennettuna pyritty tuohon liikkumisohjelmaan saamaan, että se ei ole pelkästään semmoista, mitä on tehty, vaan se, mitä tehdään, niin sen sisällä on monesti käsitellään sit sitä, että millä laadulla sitä tehdään ja miten se niin kuin näyttäytyy sille kohderyhmälle, ketä varten sitä tehdään. Niin. Tälleen pyritään tosiaan noihin arvokkaisiin, mitä Taavitsainen ja Edry nosti, että se kuitenkin on se laatu siellä, niin huomioimaan liikkumisohjelmassa. Kiitos. Kiitoksia esittelijöille esittelystä ja vastauksista ja kiitos myös hyvistä kysymyksistä. Siirrymme seuraavaksi valtuuston kokoukseen, jonka aloitamme kello 18 siinä toisessa kokouslinkissä, joka teille on toimitettu. Eli pyydän, että poistutte tästä kokouslinkistä ja kokoustilasta, jossa nyt olemme. Kiitos kaikille ja palataan hetken kuluttua valtuuston kokouksessa.
Kuuletko Marko Koskela, otatko mikrofonin pois päältä? Järvenpään kaupunginvaltuuston kokous alkaa. Tervetuloa. Kertaan kokouksen aluksi sähköisen kokouksen pelisäännöt. Kokouksen aikana mikrofoni ja kuvayhteys pidetään lähtökohtaisesti suljettuna. Mikrofoni ja kuvayhteys avataan nimenhuudossa oman nimen kohdalla ja nimenhuutoäänestyksissä omaa ääntä annettaessa. Lisäksi mikrofoni- ja kuvayhteys avataan silloin, kun käytetään puheenvuoroa. Puheenvuorot pyydetään kirjoittamalla P sähköisen Teams-työtilan keskustelukenttään. Kenttä rauhoitetaan kokonaan muilta viesteiltä puheenvuorojen pyytämiselle. Jos putoat linjoilta täältä Teamsista, ilmoita putoamisestasi välittömästi ICT-tukihenkilöllemme puhelinnumeroon 0403153370. Mikäli et asiaa erikseen itse ilmoita, tulkitsemme, että olet poistunut kokouksesta ja kokous jatkuu. Äänestäminen suoritetaan ensisijaisesti KSEM-työtilan kautta, kuten tavanomaisessa valtuuston kokouksessa. Jos et pysty äänestämään KSEMissa, äänestät nimenhuuto äänestyksessä, joka toimitetaan sähköisen äänestyksen jälkeen. Ja seuraavaksi suoritamme nimenhuudon käyttäen sähköistä asiahallintajärjestelmää. Pyytäisin valtuutettuja ilmoittautumaan läsnä oleviksi kokoukseen. Ja ne valtuutetut, joita ei ole pystytty toteamaan läsnä oleviksi käyttäen sähköistä asiahallintajärjestelmää, todetaan läsnä oleviksi käyttäen perinteistä nimenhuutoa. Pyytäisin kokouksen sihteeriä suorittamaan nimenhuudon. Kiitos puheenjohtaja. Henri Bäri. Kyllä täällä ollaan. Arto Luukkanen. Täällä ollaan. Kuuluuko mun ääni? Näkyykö? Mä en tiedä. Kuuluuko minun ääni? Ääni kuuluu. No, joku on laittanut ton mikrofon, tai siis ton, tai mä en tiedä miten tää on mennyt, mutta tää mun naamani ei nyt näy. Mutta pieni hetki. Käykö nyt tämä? Mä laitoin päälle tämän KSEMin. Alo, käykö tämä?
käykö tämä? Edetään. En jostain syystä saa auki tätä kameraa, mutta laitoin kasemista auki itseni. Käykö se? Osoittaako se, että mä olen paikalla? Onko Heli Anttila paikalla? Puheenjohtaja, hän on poissa ja vara. Heli Anttila poissa. Kaija Tuuri. Marko Larjanne. Sain äsken laitettua kasemiin tuon. Kaija Tuuri tässä vastasi. Kiitoksia. Onko Marko Larjanne paikalla? Marko Larjanne poissa. Mika Gilan. Onko Mika Gilan paikalla? Mika Gilan poissa. Sattu Haaparanta. Paikalla. Ja Tarja Edri. Paikalla ollaan. Tuomas Raijärvi. Onko Tuomas Raijärvi poissa? Ulla-Mari Karhu. Ulla-Mari Karhu poissa. Willemann Sevikhoven. Ja Ulla-Mari Karhun varajäsenenä Timo Iäs. Heli Anttilan varajäsenenä Riikka Reina. Ja Marko Koskela Tuomas Raijärven varajäsenenä paikalla. Puheenjohtajan nimenhuuto on suoritettu. Onko Mika Gilan paikalla? Kyllä on. Kiitos. Onko Marko Larjanne paikalla? Marko Larjanne edelleen poissa. Nimenhuuto suoritettu. Puheenjohtaja. Valtuutettu Markkanen. Haakman ilmoitti mulle juuri, että hän ei pääse Teamsiin. Hän täällä keskustelukentässä kirjoittaa olevansa paikalla. Aha, selvä. Okei. Okay. Olen paikalla. Ja ymmärsinkö, että myös valtuutettuvan Sevikhovenin puheenvuoropyyntö liittyy paikallaoloon? Kyllä, puheenjohtaja. Kiitos. Ja valtuutettu Luukkasen olemmekin saaneet tuolta KSEAM-järjestelmän kautta läsnä olevaksi merkattua. Eli voitaneen todeta nimenhuuto suoritetuksi. Nimenhuuto on suoritettu. Kiitos. Nimenhuudon perusteella totean, että kokouksessa on läsnä 51 valtuutettua, joista 48 on varsinaisia valtuutettuja ja 3 varavaltuutettuja. Siirrymme käsittelemään esityslistan pykälää 13 kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Kutsu tähän kokoukseen on toimitettu hallintosäännön 73 pykälän mukaisesti vähintään 8 päivää ennen kokousta valtuutetuille ja kaikille niille, joilla on kokouksessa läsnäolo- ja puheoikeus. Kokouksesta on samassa ajassa tiedotettu kaupungin verkkosivuilla. Kun näiden seikkojen ohella kokoukseen on nimenhuudon perusteella ollut saapuvilla 51 valtuutettua, voidaan kokous todeta lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Ja siirrytään käsittelemään esityslistan pykälää 14, pöytäkirjan tarkastaminen. Hallintosäännön pykälän 89 pykälän mukaan valtuuston pöytäkirjan tarkastaa 2 kulloinkin tähän tehtävään valittua henkilöä, jollei valtuusto jonkin asian osalta toisin päätä. Pöytäkirja tarkastetaan sähköisesti. Tälle kokoukselle pöytäkirjan tarkastajiksi ehdotetaan valtuutettuja Mimmi Launiala ja Henry Berg, varalle valtuutetut Heini Liimatainen ja Pepe Makkonen. Kysyn kokoukselta, sopiiko edellä mainittujen henkilöiden valitseminen pöytäkirjan tarkastajiksi ja varalle pöytäkirjan tarkastajiksi. Puheenjohtaja, minulle käy. Koska esitys vaikuttaa sopivan valtuustolle, niin valitaan valtuutetut Launiala ja Berg pöytäkirjan tarkastajiksi sekä valtuutetut Liimatainen ja Makkonen varalle pöytäkirjan tarkastajiksi. Ja siirrytään käsittelemään esityslistan pykälää 15, ilmoitusasiat.
avaan pykälän 15. Ja ilmoitusasioissa merkitsemme tiedoksi kaksi uutta päivämäärää, jotka liittyvät kaupunkikehitysjohtajan rekrytointiin. Sähköinen paneeli virkaa hakeneille kärkihakijoille järjestetään 26.4. kello 16-17.30. Lisäksi kaupunginvaltuuston ylimääräinen kokous kaupunkikehitysjohtajan virkavaalin suorittamiseksi järjestetään 26.5. kello 18 Järvenpään lukiolla. Avaan keskustelun pykälästä 15 ja päätän keskustelun pykälästä 15. Kaupunginvaltuusto päättää merkitä ilmoitusasiat tiedoksi. Ja asia on loppuun käsitelty. Ja siirrytään käsittelemään esityslistan pykälää 16 Järvenpään yleiskaava 2040. Avaan pykälän 16. Ja ennen kuin avaan keskustelun, niin asiaa valtuustolle esittelee yleiskaavapäällikkö Hannele Selin. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, kollegat ja muut kuulijat. Olemme nyt yleiskaavan hyväksymiskäsittelyssä Kyrölän alueen osalta. Ja te viime joulukuussa hyväksyitte Järvenpään yleiskaavan 2040 muilta osin paitsi tämän Kyrölän alueen osalta. Tuo alue, joka jäi hyväksymättä, on tuossa osoitettu valkoisella alueella. Ja nyt siis olemme tarkastelleet kaavamerkinnän A muuttamista AP, pientalovaltainen asuntoalue. Tarkoituksena olisi, että tämä hyväksytty palainen tulisi lainvoimaiseksi samaan aikaan kuin tuo joulukuussa hyväksytty muu Järvenpään yleiskaava. Siitä yleiskaavasta ei määräaikaan mennessä tullut valituksia, ja näin ollen hallinto-oikeudesta voimme saada lainvoimaisuuspäätöksen niin, että todennäköisesti ensi kesänä meillä on lainvoimainen kaava koko Järvenpään alueella. Ja se on koko yleiskaavaprosessin kannalta todella hyvä asia. Mutta nyt siis tämä alue, jota tämä koskee, ja muutos, joka on tehty, niin on ainoastaan tässä asuinalueen aluevarausmerkinnässä. Ja nämä muut kaavamerkinnät ovat ehdotuksen mukaisia. Tässä kuvassa näkyy kartta 1, joka on maankäyttö- ja liikkuminen kartta, jolloin siitä puuttuu nämä kaikki karttojen 2, 3 ja 4 merkinnät. Mutta tässä siis näkyy tuo muutos, että tuo AP oli siis ennen A ja nyt se on tuo pientalovaltainen asuinalue. Asuntoalueen suositeltu rakentamisen tehokkuus laskee ja se arvioitu asukasmäärä on myös tarkistettu. Noin 200 asukkaasta noin 130 asukkaaseen. Yleiskaavassa ei tehdä suoraa päätöstä tästä tehokkuudesta, mutta siellä selostuksen tekstissä on suositustehokkuuksia ja siellä kerrotaan, että nyt tälle pientalovaltaiselle asuinalueelle voi tulla rivitaloja, omakotitaloja, erillistaloja, mutta myös kolmikerroksisia townhouse-taloja. Eikä tämä suoraan niin kuin kerro oikeastaan määrää tuota asukasmäärääkään. Ratkaisu on sinänsä edelleen yleiskaavan tavoitteiden mukainen ja vaikutusten arvioinnissa ei tullut esiin mitään merkittäviä vaikutuksia, joiden vuoksi esimerkiksi tulisi asettaa uudelleen nähtäville. Sieltä päivitetyn selostuksen liitteestä 23 voitte lukea lisää näistä vaikutuksista. Eli teimme tälle alueelle vaikutusten arvioinnin, vaikka tämä onkin hyvin pieni palanen tuossa yleiskaavan kokonaisuudessa. Tässä kartassa näkyy nyt sitten kaikki nuo 4 yleiskaavakarttaa
päällekkäin ja lisäksi kiinteistörajat. Ja tosiaan, kuten äsken mainitsinkin, niin tämä ei vaatinut virallista nähtävillä oloa, mutta halusimme kirjein lähestyä tämän kyseisen alueen maanomistajia ja naapureita sekä heitä, jotka viime keväänä ehdotuksesta jättivät erityisesti Kyrölän alueen koskien muistutuksen. Palautteita saimme 5 ja muutosta pidettiin sinänsä hyvänä. Kaupunkihan omistaa tästä alueesta suurimman osan, joten nuo palautteet olivat enimmäkseen naapureilta. Hyväksymispäätöksestä tulemme lähettämään kuitenkin tiedon kaikille ehdotusvaiheessa lausunnon tai muistutuksen jättäneille, koska niistä ei voida ihan tarkalleen sanoa, että mitkä lausunnonantajat esimerkiksi ovat kohdentaneet juuri tähän alueeseen heidän lausuntoansa. Eli osalliset tulevat olemaan sitten tietoisia tästä mahdollisesta hyväksymispäätöksestä. Käydään vielä lyhyesti läpi, mistä nyt päätetään. Eli kyse on todellakin Kyrölän alueen osalta oikeusvaikutteisesta yleiskaavasta. Hyväksyttävänä on kaikki 4 eri karttaa, joskin vain maankäyttö ja liikkuminen karttaa on muutettu siitä ehdotusvaiheesta. Kuitenkin päätös palauttaa valmisteluun tämä Kyrölän alue koski näitä kaikkia karttoja, ja siksi nämä tulee hyväksyä tässä yhteydessä. Merkinnät ja määräykset hyväksytään myös yhdessä tämän alueen kanssa, joskin ne ovat täysin samat kuin koko yleiskaavaa koskien. Sitten hyväksytään vielä päivitetty selostus. Eli olemme joutuneet Kyrölän päätöksen myötä tekemään päivityksiä taulukkoon, karttakuviin ja liitekarttoihin, jotta sitten tämä selostus olisi kokonaisuudessaan sen päätöksen mukainen. Ja sitten tosiaan liitteistä 23 löytyy vielä Kyrölän kaavaratkaisua kuvailevaa tekstiä, ja siellä on myös kerrottu näistä palautteista, joita saimme tarkemmin, ja siitä vaikutusten arvioinnista, jonka olemme tehneet. Joulukuun päätöksessä on jo hyväksytty vastineet myös tätä Kyrölän asiaa koskien, ja niitä emme ole sen takia nyt tuoneet uudestaan teidän päätettäväksi. Ne ovat yhtä päteviä vastineita nyt tämän uuden kaavaratkaisun edessä. Myöskin tämä Järvenpään yleiskaava 2020 on jo kumottu myös tämän Kyrölän alueen osalta, koska siinä päätöksessä ei erikseen viitattu Kyrölän alueeseen, jolloin siitäkään ei tarvitse tehdä uutta päätöstä. Tässä lyhykäisyydessään asiani. Kiitos. Kiitos esittelystä. Avaan keskustelun pykälästä 16. Ja myönnän ensin pyydetyt ryhmäpuheenvuorot, jotka käytetään ryhmien suuruusjärjestyksessä. Valtuutettu Hautamäki, sosiaalidemokraattisen valtuustoryhmän ryhmäpuheenvuoro. Kiitoksia. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut kuulijat. Joulukuun valtuustossa hyväksyttiin Järvenpään yleiskaava muulta osin kuin Kyrölän kentän alueelta. Järvenpään demarien esityksestä valtuustossa päätettiin Kyrölän alueen osalta palauttaa yleiskaava uudelleen valmisteluun siten, että alueen kaavamerkintä A, asuntoalue, muutetaan muotoon AP, pientalovaltainen asuntoalue. Kiitos kaikille esitystä tukeneille valtuutetuille. On hyvin harvinaista, että yleiskaava saadaan näinkin nopeasti hyväksyttyä ilman valituskierrosta tai valituskierroksia. On aivan selvää, että on tehty erittäin hyvää työtä. Siitä kiitos kaikille virkamiehille ja kaupunkikehityslautakunnalle. Tänään on nyt hyväksynnässä viimeinen silaus yleiskaavaan, jotta se saadaan valmiiksi ja kaupunkimme pääsee edelleen kehittymään. Olemme tyytyväisiä Kyrölän alueen kaavamerkinnän muuttamiseksi AP-merkinnäksi. Se pitää alueen pientalovaltaisena, matalana rakennuskantana sekä säilyttää alueen asukkaiden virkistäytymis- ja luontokohdearvot, eikä estä Järvenpään keskustan kehittymistä valitun strategiamme mukaisesti.
kehittäkäämme Järvenpäätä yhdessä. Kiitos. Enempää ryhmäpuheenvuoroja tähän pykälään ei ole pyydetty, joten seuraavaksi myönnän yksittäiset puheenvuorot. Valtuutettu Heikkilä, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kiitän itsekin tässä kohti kaikkia tähän yleiskaavatyöhön osallistuneita. Ja minusta tämä oli nyt tyylikäs päätös tälle koko prosessille, että tuo kohta, mikä jäi hiertämään siellä Kyrölässä, nyt sitten saatu muutettua. Ja tässä valtuusto käytti jämäkästi sitä ylintä päätösvaltaa, mikä sillä näissä kaavoitusasioissa on kunnassa. Ja tästä myös kiitos. Ja tämä nyt on hyväksytty semmoisena, että todennäköisesti tällä muutoksella niin vältetään sitten useammalta valitukselta, eli saadaan koko kaupungin osalta yleiskaava lainvoimaiseksi. Ei muuta, kiitoksia. Enempää puheenvuoroja ei ole pyydetty, joten päätän keskustelun pykälästä 19. Ja kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä pykälän kaupunginhallituksen päätösesityksen mukaisesti. Ja asia on loppuun käsitelty. Ja siirrytään käsittelemään esityslistan pykälää 17, tonttien 186, 19, 19.07, 5, 186, 19, 19.07, 6, 186, 19, 19.07, 7, ja 186, 19, 19.07, 8, myyminen Alhotie 17-19. Avaan pykälän 17 ja avaan keskustelun pykälästä 17. Ja päätän keskustelun pykälästä 17. Ja kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä pykälän kaupunginhallituksen päätösesityksen mukaisesti. Ja asia on loppuun käsitelty. Ja siirrymme käsittelemään esityslistan pykälää 18. Ero luottamustehtävästä Ryhänen Ulla. Avaan pykälän 18. Avaan keskustelun pykälästä 18. Ja tässä kohtaa kuulisin mielelläni kristillisdemokraattisen ryhmän nimiehdotuksen tälle vapautuvalle paikalle. Valtuutettu Tenhonen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Olemme Ulla Ryhäsen tilalle valinneet Hanna-Mari Mannisen. Ja päätän keskustelun pykälästä 18. Ja kaupunginvaltuusto päättää myöntää Ulla Ryhäselle eron keskusvaalilautakunnan varajäsenyydestä ja valita hänen tilalleen keskusvaalilautakuntaan kolmanneksi varajäseneksi Hanna-Mari Mannisen toimielimen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja asia on loppuun käsitelty. Ja siirrytään käsittelemään esityslistan pykälää 19. Ero luottamustehtävästä Kekäläinen Arvi. Avaan pykälän 19. Avaan keskustelun pykälästä 19. Ja valtuutettu Marttinen. Kiitos puheenjohtaja. Esitämme Arvi Kekäläisen tilalle keskusvaalilautakuntaan Mika Kilania. Ja päätän keskustelun pykälästä 19. Ja kaupunginvaltuusto päättää myöntää Arvi Kekäläiselle eron keskusvaalilautakunnan jäsenyydestä ja valita hänen tilalleen keskusvaalilautakunnan jäseneksi Mika Kilanin toimielimen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja asia on loppuun käsitelty. Ja käsittelemme seuraavaksi esityslistan pykälän 20. Ero luottamustehtävästä Varis Arimo. Avaan pykälän 20. Avaan keskustelun pykälästä 20. Valtuutettu Passi. Arvoisa puheenjohtaja, keskusta esittää Arimo Variksen tilalle Pertti Salovaaraa. Enempää puheenvuoroja ei ole pyydetty, joten päätän keskustelun. Ja kaupunginvaltuusto päättää myöntää Arimo Varikselle eron keskusvaalilautakunnan jäsenyydestä
ja valita hänen tilalleen keskusvaalilautakuntaan Pertti Salovaaran toimielimen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja asia on loppuun käsitelty. Ja siirrytään käsittelemään esityslistan pykälää 21 eroluottamustehtävästä Mustonen Joonas. Avaan pykälän 21. Avaan keskustelun pykälästä 21. Valtuutettu Päivinen. Nyt ei kuulu mitään, ainakaan tänne päin, että jos korjaatte vähän sitä mikrofonia, niin kuulemme myös tänne, mitä ehdotatte. Saatteko ääntä kuuluviin sinne? Valtuutettu Päivinen. Arvoisa puheenjohtaja, Järvenpään vihreät esittää Joonas Mustosen tilalle Jere Haavistoa. Päätän keskustelun pykälästä 21. Ja kaupunginvaltuusto päättää myöntää Joonas Mustoselle eron hyvinvointilautakunnan varajäsenyydestä ja valita hänen tilalleen hyvinvointilautakunnan varajäseneksi Jere Haaviston toimielimen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja asia on loppuun käsitelty. Ja siirrymme käsittelemään esityslistan pykälää 22, ero luottamustehtävästä Vauhkonen Tanja. Avaan pykälän 22. Avaan keskustelun pykälästä 22. Ja valtuutettu Päivinen. Järvenpään vihreät ehdottaa keskusvaalilautakuntaan Olli Kamusta. Kiitos. Päätän keskustelun pykälästä 22. Ja kaupunginvaltuusto päättää myöntää Tanja Vahkoselle eron keskusvaalilautakunnan jäsenyydestä ja valita keskusvaalilautakunnan jäseneksi Olli Kamusen toimielimen jäljellä olevaksi toimikaudeksi. Ja asia on loppuun käsitelty. Ja näin siirrymme käsittelemään illan viimeistä esityslistan pykälää 23. Vuoden 2020 valtuusto- ja kuntalaisaloitteet. Avaan pykälän 23. Ja avaan keskustelun pykälästä 23. Ja ensimmäisen puheenvuoron on pyytänyt valtuutettu Mäkinen. Olkaa hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja sekä muut kokousta seuraavat henkilöt. Tämä on sosiaalidemokraattien ryhmäpuheenvuoro ja me ollaan itse asiassa tosi tyytyväisiä tähän esitystapaan, miten tämä on kehittynyt tässä tämänkin valtuustokauden aikana. Me pidetään, että tämänhetkinen tapa listata aloitteet järkevästi näkyviin yhdelle dokumentille on oikeasti todella iso parannus aikaisempaan tapaan listata aloitteita vähän pidempimuotoiseen dokumenttiin scrollattavaksi tiedostoksi. Mutta me ehkä kaivattaisiin vielä vähän lisätarkastelua tähän, että vastaako tämä nyt vieläkään ihan täysin sitten sitä tarkoitustaan. Tällä me tarkoitetaan sitä, että kun eri toimielimille tehtyjä aloitteita tuodaan tänne päätöksentekoon ihan jo läpinäkyvyydenkin kannalta näkyville tämmöisinä dokumentteina, jotka on kuntalaisten löydettävissä, niin olisiko sitten vielä syytä ehkä selkeyttää sitä lopputulemaa näiden aloitteiden osalta. Eli olisiko sinne mahdollista lisätä semmoinen kohta, missä kuntalainen näkisi tai jopa valtuutettu näkisi helposti ja nopeasti sen, että onko se aloite itse asiassa johtanut minkäännäköisiin toimenpiteisiin. Me päättäjät osataan näistä kokouslinkeistä käydä katsomassa, että mitä sen aloitteen osalta on missäkin elimessä milloinkin tehty ja keskusteltu tai päätetty, mutta kuntalaisille se voi olla raskas polku ja tätä ajatellen me toivottaisiin, että se voisi ehkä olla sitten jatkossa vielä huomioitavana siellä siinä samassa näkymässä.
Sitten se, mitä me mietittiin myöskin tämän dokumentin osalta, niin on se, että tässä näkyy nyt niin kuin suurimmasta osasta näistä aloitteista se käsittelypolku, mutta sitten tässä on niin kuin ihan selkeä puute sen suhteen, että sieltä ei näy viranhaltijapäätökset laisinkaan, ja mä en nyt tiedä, että onko se tarkoituksenmukaista vaiko ei, mutta niitä me toivottaisiin myös jatkoa ajatellen näkyviin, että jotenkin niin kuin päättäjillekin tulisi tietoon se, että kun on aloitteita tehty, että miten niihin on sitten mahdollisesti vastattu. Ja sitten me vielä toivottaisiin, että jatkoa ajatellen, kun tätä tapaa on mahdollista vielä parantaa entisestään, aina on preppauksen varaa ihan joka puolella ja nyt on hyvää näyttöä, että sitä on tehtykin, niin oltaisiin ehkä niinku todella tyytyväisiä siitä, jos me saataisiin näitä käsittelyaikoja kunnassa lyhennettyä. Me ei jotenkin katsota niinku tämän nyt vastaavan sitä tarkoitusta, miksi aloitteita ylipäätänsä tehdään, kun sehän pitäisi olla vaikutuskanava, vaikutuskeino niin kuntalaisille valtuutetuille kuin sitten lautakuntienkin jäsenille. Mutta nyt jos meidän aloitteiden käsittelyajat venyy jopa 4 vuotta pitkiksi ja senkin jälkeen vielä nähdään dokumentista, että edelleenkin on, ei ole kertaakaan käsitelty, vaan roikkuu valmistelussa, niin eihän se oikein niin kuin ole sitä, mitä sen pitäisi olla. Et hyvin niin kuin harmillista mun mielestä on usean valtuutetun osalta muun muassa lukea tekstistä tieto, että aloite ei ole johtanut toimenpiteisiin sen takia, että meillä on maassa jopa laki kerennyt muuttua tässä välissä. Että kyllähän se niin kuin tyrmää sitten sen tarkoituksensa jo siinä, jos ne oikeasti seisoo jossain palvelualueilla tai viranhaltijoiden pöydillä näinkin pitkään. Että todetaan sitten vaikka mieluummin sellaisista aloitteista, että sitä ei kannata tässä kohtaa ratkaista, koska on pieni etiäinen siitä, että asiaan saattaa tulla muutos jotain toista kautta, mutta että palataan, jos on mahdollista sit siinä kohtaa, jos ei muutosta muuta kautta tule. Mutta jotenkin tämä on niinku semmoista vähän jopa jossain kohtaa aliarvostavaa aloitteiden tekijöitä kohtaan, ja eniten mä tässä kohtaa ehkä on huolissani kuntalaisten tekemistä aloitteista, että ne päättäjät löydetään kyllä reitti sitten kysellä niiden perään, mutta kun kuntalaiset tekee aloitteita, niin he kyllä kaipaisivat oikeasti ja ansaitsisivat niihin todella nopeat vastaukset edes sen suhteen, että se oikeasti on edennyt jonkun sortin valmisteluun. Mutta halutaan kiittää kyllä kovasti tästä parannuksesta, mikä näiden aloitteiden esille tuomisen suhteen on tehty. Suuri kiitos. Valtuutettu Liimatainen. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Mäkin sen Emmi aika hyvin niin sanotusti tyhjensi pajatson, että juuri näitä asioita itsekin mietin ja huomasin, että esimerkiksi täällä on minun tekemä aloite syyskuulta 18 ja se ei ole edes vanhin valmistelussa oleva valtuustoaloite. Ja tosiaan se, että olen myös miettinyt, että vaikka hallintosääntö ei sitä ehkä velvoitakaan, mutta kyllähän näissä aloitteissa, varsinkin kuntalaisaloitteissa, niin olisi hyvä olla myös jonkunlaista vuorovaikutusta. Monestihan se aloitteen taustalla on enemmän tietoa, siellä on jotain muuta keskustelua, muuta pohdintaa, tai siellä voi olla jopa ihan niin kuin alan asiantuntemusta sen aloitteen tekijän puolelta. Niin se, että kun tämmöisiä aloitteita tulee, oli ne sitten kuntalaislautakunta- tai valtuustoaloitteita, niin varmaan ihan hyvä olisi olla yhteydessä siihen aloitteen tekijään, keskustella hänen kanssaan, että onko siinä jotain muuta semmoista tietoa, mitä olisi hyvä ottaa huomioon, mitä siihen aloitteeseen ehkä ei ole kirjattu. Ja sitten myös pitää hänet ajan tasalla siitä, että mikä sen aloitteen käsittely on. Et viimeistään siinä vaiheessa, kun aloite on saatu valmiiksi käsiteltyä, niin että tulisi myös joku kirjallinen tieto, että mitä sille sitten on tapahtunut. Mutta että tämä niin ei näyttäydy kauhean niin kuin toimivana työvälineenä, jos tosiaan aloitteiden käsittely venyy tuonne 2,5 vuoteen. Niin tätä vähän ihmettelen tässä. Kiitos. Ja hallintojohtaja Iris Laukkanen vastaa keskustelussa esitettyihin kysymyksiin. Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Meillä on tosiaan tämä uusi valtuustoaloitteiden käsittelytapa otettu käyttöön vähän senkin vuoksi, että saisimme paremmin pidettyä kirjaa siitä, että nämä valtuustoaloitteet tulevat asiallisessa ajassa käsitellyiksi. Ja kiitän näistä kehittämisehdotuksista. Otetaan ne jatkotyöstössä huomioon. Täällä on tosiaan
Itse asiassa linkit viranhaltijapäätöksiin varmastikin toimivat, mutta tuolla kuntalaisaloitepuolella on myös sen tyyppisiä aloitteeksi tulkittuja asiakirjoja, joihin on vastattu ehkä sitten ihan kirjeitse tai sähköpostilla tuolle aloitteen tekijälle, ja sen takia niissä sitten ne linkit eivät itse asiassa vielä toimi. Ja jatkokehitysajatuksena näiden valtuustoaloitteiden tiimoilta on se, että me saisimme myös julkaistua nämä valtuustoaloitteet netissä, ja tätähän koskee myös yksi valtuustoaloite, tämä on meillä valmistelussa, mutta kiitän tästä palautteesta. Valtuutettu Taavitsainen, olkaa hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Eipä mulla ole paljon lisättävää näihin edellisiin kommentteihin, kyllä samaa mieltä olen niiden kanssa. Haluan kuitenkin yhteen valtuustoaloitteeseen kiinnittää huomiota, kun sen tuosta saada esille. Se oli... Ja tai itse asiassa kyse oli kuntalaisaloitteesta, joka oli bio- ja maakaasuasema-autojen tankkaukseen Järvenpäähän tehty 13.5.2019. Täällä on sitten viitteet kahteen linkkiin, josta toinen viittaa kaupunginhallituksen 9.3.2020 täällä 54 ja toinen kaupunginvaltuuston 23.3.2020 pykälään 14 ja vastaajana on ollut joku erikoissuunnittelija. Tähän olisi tietenkin voinut kirjata senkin, että bio- ja maakaasu tankkausasema on perustettu tuonne Pukin alueelle tämän vuoden muistaakseni helmikuussa. Ja se toimii erittäin hyvin. Että tätä lopputulemaa ei tässä nyt niin kuin näy. Ja kyllähän näiden pitäisi näkyä tietysti. Kiitos, tässä mun huomioon. Enempää puheenvuoroja pykälän 23 ei ole pyydetty, joten päätän keskustelun ja kaupunginvaltuusto päättää merkitä tiedoksi liitteessä esitetyt keskeneräiset aloitteet ja niiden valmistelutilanteen sekä todeta liitteissä esitetyt käsitellyt aloitteet loppuun käsitellyiksi. Ja asia on loppuun käsitelty. Ja kokouksen lopuksi esitellään kokouksessa jätetyt valtuustoaloitteet. Ensimmäisen valtuustoaloitteen esittelypuheenvuoron myönnän valtuutettu Kostamalle. Onko valtuutettu Kostama linjoilla? Joo, aivan. Olkaa hyvä. Joo. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. Joo, eli tein tämä aloite ihan kokemuksen perusteella, ihan valtuutettuna. Ja minun aloite on, että maahanmuuttajan taustaisten luottamusmiesten ja valtuutettujen kunnallisen päätöksen teko liittyvän suomen kielikoulutuksen tukeminen. Kieli ei ole vain viestinnän väline, vaan myös integraatio- ja sosiaalisen osallisuuden väline. Kielen ymmärtäminen avaa varmasti monia mahdollisuuksia ja periaatteessa mahdollisuuksia on, mutta kielen muuri on estänyt monilta maahanmuuttajilta niiden hyödyntämisen. Kotouttamisasiantuntijana
oma kokemuksen kautta ja Järvenpää kaupungin valtuutettuna olen yksi niistä ihmisistä, jotka ymmärtävät, mitä se edellyttää ihmiseltä, jotta hän pystyy integroitumaan yhteiskuntaan täydellisesti. Kokemuksen perusteella voin sanoa, että kieli on yksi tärkeimmistä asioista, jotka auttavat maahanmuuttajia kotoutumisessa ja kokemaan olevan yhteiskunnan täysivaltainen jäsen. Yksi Järvenpään kaupungin perusarvoista on asukaslähteisyys, jota toteutetaan edistämällä asukkaiden tiedon saantia ja osallistumista. Asukaita rohkaistaan vaikuttamaan eri tavoin. Aktiivinen kansalaistoiminta synnyttää uusia vuorovaikutteisia toimintamalleja, jonka tuloksena kolmannen sektorin toimijat, yritykset ja elinkeinoelämä sekä kunnan palvelut muodostavat vahvan yhteisön. Sen myötä kuntalaisten mahdollisuudet olla osallisina ja aktiivisina toimijoina yhteiskunnassa parantuvat riippumatta henkilön sen hetkisestä työntilanteesta ja toimeentulosta. Maahanmuuttajatyössä toimenpiteitä kohdistetaan erityisesti syrjäytymisvaarassa oleviin ryhmiin, esimerkiksi kotiaitiin, ikääntyneisiin ja Suomen yksin alaikäisenä tuleisiin oleskeliluvan saaneisiin turvapaikanhakijoihin. Tämän vuoksi teen seuraavan aloitteen. Kaupungin tulee viipymättä ryhtyä tarvittaviin toimenpiteisiin sen varmistamiseksi, että kaupunki tukee myös maahanmuuttajan taustaisten luottamusmiesten ja valtuutettujen päätöksen teko ja osallistumisen olennaisesti liittyvän suomen kielen ja terminologian oppimista, mikä on erittäin tärkeä kotoutumisen, sosiaalisen osallisuuden ja päätöksenteon helpottamisen kannalta. Olen optimistinen siitä, että tämä voisi myös lisätä maahanmuuttajien osallistumista ja vaikuttamista kunnallisessa päätöksenteossa. Kiitos teille aloitteettani kannattajille. Kiitos. Enempää valtuustoaloitteita ei ole tässä kokouksessa jätetty, joten kaupunginvaltuusto merkitsee valtuustoaloitteet tiedoksi ja lähettää ne edelleen kaupunginhallituksen käsiteltäväksi. Ja koska kokouksen esityslistan kaikki asiat ovat tulleet käsitellyiksi, niin päätän kokouksen ajassa 18.43. Kiitos kaikille ja oikein hyvää illanjatkoa. Kiitos, kiitos samoin. Moi moi. Kiitos. Kiitos, moikka. Moi. Kiitos.